No Jyrki tässä, morjesta. Nyt on juhannuksen jälkeinen viikko 2024. Tässä juhannuksen molemmin puolin mä huomasin, että mielialat vaihtelee tosi paljon. Ja mä oon tätä tunnustellut. Huomaan, että muillakin on vähän samaa. Ja se ilmeisesti johtuu nyt näistä energioista, voimakkaista energioista, mitkä meitä muokkaa. Ja se aiheuttaa sen, että vaikka kaikki on hyvin, niin mielialat heittelee. Voi olla hyvin, hyvin mahtavat hurmokselliset energiat tänään ja huomenna sitten on vähän masentunut tai ärtynen tai jotakin. Ja nyt kehotetaan, että vaikka kuinka tekisi mieli puuttua johonkin asiaan, niin vedä muutaman kerran henkeä. Ja odota, että ootko sä vielä huomenna samaa mieltä. Luultavasti et oo. Eli älä tee mitään hätiköityä nyt. Tänä kesänä. Ainakaan. Anna asioitte vähän niinku kokkaantua. Siinä sun järjestelmässä. Ja katsotaan sitten pitkällä tähtäimellä. Miten on. Mutta ei kannata tehdä nyt mitään äkkipikaistuksissaan mitään isoja liikkeitä tai mennä sanomaan asioita, joita ehkä katuu sitten seuraavana päivänä tai sitä seuraavana päivänä. Et nyt kannattaa pitää kieli keskellä suuta ja vaikka nyt laivaa keikuttaa ja välillä horisontti häviää näkyvistä, niin silti täytyy pitää se kurssi vakaana. Tämmöinen laivatermi. Tossa yksi ilta mä istuskelin, muut oli jo mennyt nukkumaan, ja mä istuin vielä mun lempi meditaationoja tuolissa. Ja mulle yhtäkkiä valkeni, kun mä mietin mun elämää taaksepäin. Niin kaikki nämä ihmissuhteet oikeastaan, tämmöiset tärkeät ihmissuhteet, mitä on ollut, niin ne on ihan tarkoituksella mulle asetettu niin, että mut ajetaan sisään tähän tulevaan työhöni oikein perin pohjin. Jos mä mietin, niin mulla on kaksi pitkää ihmissuhdetta ja molemmat näistä oli hyvin, tai toinen on vieläkin, mutta hyvin erilaisia. Ja heidän perheet ja perheenjäsenet, niin kuin sisarukset ja vanhemmat, on ollut hyvin erilaisia. Mutta, ja samoin jos mä ajattelen omia tyttäriä, niin on aivan vastakohdat. Aivan vastakohtaiset keskenään. Tietysti molemmat on herkkiä ja älykkäitä. Ja samoin nämä mun niin pitkät ihmissuhteet, niin nämä kumppanit on ollut herkkiä ja älykkäitä, mutta muuta samaa ei ole ollut kyllä. Niin tämä on ollut ihan tarkoituksellista. Ja tarkoitus tässä on ollut löytää näistä kaikista ne hyvät puolet. Ja se, että ei tuomitse ketään, vaan näkee sen jumaluuden jokaisessa, niin kuin meissä on se sielu, sieluenergia. Samaa alkulähdettä kaikki. Niin tavallaan on näytetty vähän niin kuin ääripäitä. Ja silti kaikkia näitä ihmisiä voi arvostaa. Ja he on ollut rakkaita tavalla tai toisella. Vaikka he on ollut täysin erilaisia keskenään. Mutta tässähän se on just se elämän rikkaus. Koska näiden ihmissuhteiden ja vuorovaikutusten kautta me täällä niin kuin opitaan ja koetaan. Tai koetaan ja sitä kautta opitaan. Niin päin. Eli nyt alkaa avautua niin kuin kaikki nämä asiat, että miksi on ollut näin ja miksi on ollut näin. Aivan tarkoituksella. Ihan ikään kuin ne olisi käsikirjoitettu etukäteen, niin tietenkin onkin.
vaikka haluaisi ajatella, että se on kovin paljon omia valintoja. Mutta kyllä ne ihmissuhteet on kaikki niin kuin tuotu ja käsikirjoitettu. Ehkä siinä on sitten jäänyt itsellä pelivaraa sen suhteen, että miten nämä kohtaamiset on tapahtunut ja mitä näissä kohtaamisissa on tapahtunut. Joo. Mutta tunteet menee nyt aika vuoristorataa todellakin. Ja meillä täytyy ihmetellä, että mistä nämä tunteet niin kuin tulee. Ja fiilikset, kun välillä ei ole mitään syytä, mutta on vaan semmoinen selittämätön haikeus, tai välillä on vähän masentunut, tai vaikka kaikki on todella hienosti asiat. Kesä antaa parastaan ja niin poispäin. Niin silti on meillä aika syvissä vesissä, ja meillä taas siellä aallonharjalla. Ilman, että mikään on muuttunut noin niin kuin ulkoisessa maailmassa. Mikä triggeröisi millään tavalla. Mitähän muuta mulla oli? Jaa, niin. Tossa joku laittoi mulle yksityisviesti, että hän on kattuna muita mun videoita. Nainen, joka on syvästi uskossa ja sanoo, että hän on kuitenkin aina kyseenalaistanut asioita ja ollut niin kuin avoin ja katsoo mun ja Markus Lehtipuun videoita ja sanoo, että aina niissä jotain niistä saa, usko tai ei, mutta jotain niistä aina saa itselleen ja sanoo, että semmoiset, jotka ei kyseenalaista ollenkaan, niin ne pitää mua ihan dillenä ja harhaisena. Mut hei, nythän sitten löytyy yhteistä kohtaamispintaa uskovien ja ei-uskovien välillä. Kummastakin ryhmästä valtaosa pitää mua dillenä ja harhaisena. Jotain yhteistäkin löytyy näillä ryhmillä. Vaimonkin pitää mua harhaisena, mutta ei sentään dillenä. Mä en niin kuin ota tämmöisiä asioita enää kovin vakavasti. Tämä vaan kuuluu tähän toimenkuvaan. Ihmiset on samaa mieltä tai eri mieltä. Jotkut haluaa hieroa sitä omaa toisten naamaan. Ja triggeröityy siitä, jos joku on eri mieltä. Ja vielä kertoo sen mielipiteensä. Mutta näin tämä vaan menee. Moni on nyt raportoinut mulle, että he ei saa enää mun videoista ilmoitusta silloin, kun uusi video on ilmestynyt. Vaikka olisi kaikki kellonkuvat ruksittu sieltä, että ilmoitus tulee. Ja kanava on tilattu, mutta ei vaan. Jos menee YouTubeen, niin ei näy siellä täppää, että Jyrkiltä on tullut uusi video Valokanavalta. Nimenomaan mun kanavalla on tällaista. Uskoisin, että muillakin on tällaista. Ehkä tämä on sitä sitten Helsingin hybridikeskuksen hybridivaikuttamista. Lyödään kapulota rattaisiin. Ihmiset ei löydä videota, kun ei enää tule ilmoitusta, että on tullut uusi video. Tai sitten on jopa niin, että kanava on tilattu, mutta yhtäkkiä kun menee kattoon, se ei olekaan tilattu. Se tilaus on poistunut. Sitten tapahtuu mulla esimerkiksi semmoisia selittämättömiä, että mulla tulee yleensä, kun mä laitan jonkun uuden videon, niin tulee hetken aikaa ilmoituksia YouTubesta sähköpostiin, siis ihmisten kommentteja. Ja sit saattaa olla semmoisia, että on joku kommentti, mihin mä ehkä haluaisin vastata. Ja sit kun mä menen sinne YouTubeen, niin siellä ei ole sitä kommenttia. Mulle tulee ilmoitus siitä kommentista, mutta sitä ei löydy sieltä. Eli joku poistelee ihmisten kommenttejakin sieltä. En minä, vaan joku muu. Se on aika mielenkiintoista. Eli kommentti, johon haluaisin vastata, niin pysty vastaamaan, koska sitä kommenttia ei löydy sieltä kommenttikentästä. Vaikka selaa kaikki läpi. Ja nyt
kun kerran halutaan ärsyttää, niin pannaan lisää pökköjä pesää. Puhutaan väillä vähän maailmantapahtumia sitten. Kaikkien totuustelijoiden isä, tietovuotaja Julian Assange on vapautettu. Hän on ollut mielipidevankina vuosikausia maanpaossa milloin missäkin, mutta on nyt vihdoin vapautettu. Eikö se ole erikoista, että jos mä vuodan tietoja tapauksista, jossa on vaikka rikoksia ihmisyyttä vastaan tai maanpetosrikoksia, niin niitä rikollisia ei aseteta syytteeseen, mutta minut asetetaan syytteeseen siitä, että mä oon paljastanut näitä rikoksia. Eikö ole erikoista? Niin minustakin. Mutta hänet on nyt vapautettu, se on hyvä signaali. Erittäin hyvä signaali. Sitten USA:n dollari tulee romahtamaan jollain aikavälillä. Öljykauppa, maailman öljykauppahan hoidettu ihan kaiken USA:n dollareilla. Se on niin kuin öljykaupan valuutta, siitä tulee tämä nimitys petrodollari. Ja nyt Saudi-Arabia ei enää käy kauppaa USA:n dollareilla. Käy kauppaa muilla valuutoilla, mutta he ei enää myy öljyä sillä tavalla, että ottaisi maksua vastaan USA:n dollareina. Mikä on aikamoinen isku. Moskovan pörssi ei enää ota vastaan USA:n dollareita, eikä muuten eurojakaan. Ja itse asiassa Venäjä, Kiina, Pohjois-Korea kehittelee kaiken näköistä yhteistyötä, luultavasti julkaisee kohta oman valuutan ja varmaan valuutanvaihtojärjestelmän. Ja aika moni maa on nyt pyrkinyt mukaan tähän näihin BRICS-maihin. Eli euro ja USA:n dollari ja muut länsivaluutat tulee olemaan kohta ehkä banaanivaluuttaa, jos jotain ei tapahdu pian. USA:n dollari romahtaa ensimmäisenä. Ja sen tilanne tulee sitten arvometalleihin, lähinnä kultaan sidottu valuutta, jonka nimi on ehkä US Treasury Note. Voi olla, että se ei tavalliselle sukankuluttajalle näy mitenkään, mutta se näkyy kyllä pankkimaailmassa. Mutta tällä on tarkoitus kuihduttaa tämän Deep Statein tai kabaalin varannot, joilla he käynnistää sotia ja sotii. Käynnistää vallankaappauksia, murhauttaa ihmisiä, joita ei haluta päästää sotkemaan asioita ja niin poispäin. Nämä rahavirrat on tarkoitus kuihduttaa. Sen takia tarvitaan valuuttauudistus. Ja se on tulossa. Nämä on tämmöisiä pieniä merkkejä, joita pitää osata lukea ja niin. Ylipäätään kannattaa ottaa semmoinen asenne, että jos media suitsuttaa jotakin maailman johtajaa, niin se on yleensä läpimätä se johtaja. Jos taas jostain tehdään syntipukki median toimesta, niin silloin tämä johtaja on ihmiskunnan asialla. Mä luulen, että Trump valitaan syksyn vaaleissa. Ja hän on tiettävästi kommentoinut, että hän on tietoinen siitä, että asiat eivät tule päättymään
hänen kannaltaan suotuisasti, mutta asiat tulee päättymään ihmiskunnan kannalta suotuisasti. Jotkut näkijät on nähnyt, että Trump tulee lyhyeksi aikaa, mutta hänelle tehdään Kennedyt. En tiedä, mutta myöskin mä luulen, että hän on varmistanut selustansa niin, että se varapresidentti jatkaa niitä hänen aloittamiaan asioita. Mielenkiintoista. USA:ssa demokraatit on kauhuissa, ne on paniikissa. Ne tietää, että Bidenista ei ole edes harjoitusvastukseksi Trumpille. Mä luulen, että Bidenin tilalle keksitään nyt pian joku toinen presidenttiehdokas, josta on enemmän vastusta Trumpille. Näin mä luulen, että tulee käymään. Mutta mä luulen, että Trump voittaa silti vaalit. Mutta voit olla varma, että siitä tulee kunnon sotku taas kerran. Draamaa ei tule puuttumaan. Mutta ei tää ole yhdestä miestä tää homma kiinni. Nämä on vaan tämmösiä. Kuitenkin isossa pelissä pelinappuloita. Jos Trumpille käy Kennedyt, niin sieltä tulee seuraava, joka hoitaa homman maaliin sitten. Mutta aika näyttää. Turhapa näitä on ennustella. Mutta ihan kiusakseni nyt, kun tätä hybridivaikuttamista on tähän suuntaan, niin vaikutetaan nyt sitten taas toiseen suuntaan. Kerrotaan vähän totuuksia. Kiusa se on pienikin kiusa, vai mitä? Mutta joo, nautitaan kesästä ja lämmöstä. Sitä ei koskaan tiedä, milloin se muuttuu vesisateeksi. Niin nautitaan niin kuin tätä riittää. Ei valiteta turhasta. Ja pidetään kieli keskellä suuta ja pidetään kurssi vakaana. Moikka!